Morjesta! Tervetuloa meidät tämmöiseen pieneen uuteen osioon tai sektioon, ja me kutsutaan tätä nytten State of Finhouse tai QA-kysymysalue. Eli me tullaan tässä vaiheessa panostamaan asioita vähän siihen, että mitä on mennyt ja mitä on tulevaa. Ja sitten kerrotaan niitä asioita, miten me nähdään asiat ja minne päin me ollaan menossa. Tuttun tapaan me lähdetään meidän pyramidin korkeammalta alaspäin. Eli lähdemme liikkeelle FPLstä ja tulemme tässä vaiheessa siis käsittelemään kaudet tämän vuoden puolelta, eli FPL-talvi ja kevät 2025. Näissä me huomattiin sen verran, että hyviä asioita on Fearless, siitä on tullut pelkkää positiivista asiaa ja se on selvästikin tullut jäädäkseen. Tämän lisäksi sisäisesti sitä ei ehkä suoraan huomannut ulospäin, mutta me päätettiin jo viime kausille, varsinkin talvelle, että me ei enää tulla päästriimejä tekemään ikinä perjantaisin ja lauantaisin. Tämä auttoi siihen, että joukkueet osasivat sketsuolla paremmin, ja overall päätoi meille tarvittavaa taukoa siihen, että me pystytään keskittymään paremmin niihin päiviin, millä meillä pelejä on. Tämä tulee myös jatkossa pysymään samaan linjana. Overall siis aina on parannettavaa, aina on kehittävää, mutta suunta on oikea päin, ja siitä me ollaan tyytyväisiä, että askel askeleelta me saadaan pieniä asioita hio ja menemään oikeaan suuntaan. Mutta sitten niitä asioita, mitä on parannettavaa tai mitä me huomattiin, yksi asia niistä oli ihan selkeästi 3 splitin taakka ja se kuinka paljon pelejä varsinkin nyt keväälle tuli peräjälkeen, niin tässä iski väsy niin pelaajille, niin meille tekijöillekin, kuin vähän ehkä jopa katsojillekin. Eli tää on vielä asia, mitä koetaan hioja tehdä paremmaksi, ja siihen tosiaan tällä hetkellä se on niin tusti ikin sanoin necessary evil, mitä me tehdään, mutta tietyllä tavalla tyytyväisiä ja tietyllä tavalla koetaan silti löytää vielä ratkaisuja. Toinen asia, selvästi mistä on huomattavaa, on meidän uusi in-game-grafiikka, eli Blue Bottle. Yksi isoimmista parannuksista on suoraan drafti, miltä se näyttää ja kuinka hyvältä, mutta in-gamein layouttiin on vielä parannettavaa ja tosiaan ne, jotka ei vielä tiedä, niin se on beta-vaiheessa ja sen takia siinä vielä kestää, mutta hitaasti se on parantunut ja toivotaan itsekin vielä, että saadaan sitä paremmaksi. Viimeisin asia, mitä haluamme parantaa, on joukkueiden ja varsinkin pelaajien esille tulo. Tässä on taas vähän lipsuttu, ja tähän me toivomme löytämme parannusta. On ollut hyviäkin asioita, esim. Viimeisin pizzan pelihetki ja Masetorin haastattelu talvikauden finaaleihin ovat ollut oikeita asioita, ja näihin me toivotaan, että saamme lisää asioita. Mutta tähän varsinkin taas tarvitsemme joukkueilta sitä apua, aloitetta ja aktiivisuutta, jotta me saamme enemmän pelaajajoukkueita esille. Tämä auttaa tarinan luomisessa ja sitä, että saamme mielenkiintoisempaa liigaa. Seuraavaksi mennään meidän toiselle asteikolle, eli FCLlle. FCLssä viime kaudella, eli talvikaudella, milloin sitä viimeksi pelattiin, oli erittäin hyvä huomata sen koko sarjan tason nousu. Eli siis FCLhän oli paljon tasaisempi ja korkeampilaatuisempi League of Legends kokemus, mitä se aikaisemmilla kausilla oli. Toinen hyvä asia, mitä koimme FCLssä, oli community streamit. Tähän varsinkin Setän, Tepsin, Mirpan, ET:n, Amiraalin, Alzheimerin ja Masen streamit auttoivat pelaajaa ja myös katsojia löytämään paikalle ja tuntemaan sen kilpailullisen tason myös siellä. Valitettavasti tosiaan Finhousella ei riitä materiaali muuhun kuin ylösalaspelien toteuttamiseen, niin sen takia community streamit on elintärkeä asia ja siitä edelleen iso kiitos teille, jotka niitä teki. Fearless asettui myös FCLn puolelle, mutta se asettui sinne Softwareksen muodossa. Palautteen puolesta ja mitä me näimme, niin oli aivan oikea ratkaisu FCLn puolelle ja tulemme jatkamaan samalla tasolla. Eli vielä ei olla siirtymässä ainakaan Hardressin puolelle, vaan se Softwares on oikea ratkaisu. FCLn puolelle asioita, mitä haluamme vielä parantaa, on edelleen aikataulutus tehdä siitä parempilaatuista joukkueille, jotka siellä pelaavat, koska tällä hetkellä he joutuvat pelaamaan tosi paljon ihan vaan FPLn yhteensopivuuden kanssa. Tästä mä haluan kiittää todella paljon joukkueita, että joukkueet hoitivat ainakin viime kaudella todella hyvin sen. Toinen asia, mitä koemme vieläkin FCLssä parannettavaksi, on FCLn ja FHLn välinen taso ja siten, että miten noususuhdanne toimii. Tästä voinkin sen verran mainita, että ensi kaudella kukaan ei tule tippumaan suoraan FCLstä pois, vaan bottom 4 menevät FHLn playoffeihin pelaamaan paikoista. Mutta tästä lisää itse FHL-osion puolella. FHLssä oli erittäin mukava nähdä joukkueen määrän paljous ja sitä kautta kiinnostus liigaa kohden. Samalla koimme myös, että FHLssä oli onnistunutta korkeimmille joukkueille, eli timanttitasoille, ja se miten timantista aletaan liikkumaan FCL:ään päin. Se oli oikeaan suuntaan, ja sitä koemme vieläkin parantaa.
Samoin myös tähän mennessä FHL:n runko on ollut tässä vaiheessa paras, mitä FHL:ssä on ollut, eli 3 viikkoa kalibraatiota, 5 viikkoa runkosarjaa ja 4 viikkoa playoffia. Vaikka runko on hyvä, on silti siinä paljon parannettavaa, ja siihen tulemmekin keskittymään. Koska yksi samoilla haasteistamme, mitä oli mikä oli positiivista, oli joukkueen määrä. Eli meitä vähän yllättikin se, kuinka paljon meille joukkueita FHL:ään tuli, ja sitä kautta formaatin suunnitteleminen aikaisemmin on hyvin hankalaa. Samalla, kun joukkueen määrä kasvaa myös pelaajien tasoero. Tämän huomasi selvästi siinä, että kuinka paljon pelaajilla oli tasoeroa ihan joukkueiden, mutta myös koko liigan seassa. Tässä on isoin haaste, ja tämä on asia, mihin koitamme keskittyä seuraavaan kauteen tullut. Samoin myös yksi iso asia FHL:ssä on sen hankaluus kilpasarjan ja harrastesarjan kanssa, koska jokaisella pelaajalla tuntuu olevan vähän eri näkemys ja eri asia, miten se kuuluisi mennä. Ennen kuin liikutaan ensi kauden aiheisiin, on hyvä vastata muutamaan kysymykseen, mitä olemme saaneet palautteen kautta. Ensimmäinen kysymys. Miksi FHL:ssä saa osallistua kovatasoisia pelaajia? Tämä ajaa alempitasoisia pelaajia pois. Kyllä, FHL:ssä oli korkeatasoisia pelaajia tällä kaudella. Mutta koska kyse on Finnish harrasteliigasta, emme halua rajoittaa sitä, ketkä sinne voivat osallistua. Haluamme silti painottaa siihen, että koitamme keksiä ratkaisuja pelaajien eri tasojen välillä. Mutta me emme voi suoraan lähteä poissulkemaan ketään osallistumasta liigaan. Mikä tulee alempitasoisien pelaajien poistumiseen tai siihen, että he eivät uskalla osallistua liikaa, meillä ei valitettavasti ole dataa tähän tarpeeksi, koska aina kun me olemme koittaneet tehdä liigoja alempitasoisille pelaajille tai turnauksia, emme ole valitettavasti saanut tarpeeksi osallistujia. Eli tämän takia on hyvin vaikea sanoa, kuinka paljon pelaajia oikeasti jättää osallistumatta, koska heitä ei ole ollut meidän sarjatoiminnassamme. Toivomme, että saamme kasvatettua massaa, ja henkilökohtaisesti en toivo mitään muuta kuin sen, että jokainen saa mahdollisimman tasaisia pelejä heidän omalle tasolleen. Seuraava kysymys. Milloin FHL:ään tulee Best of 5? Tässä on vähän kompaten siihen, että FHL on harrasteliiga. Emme voi pakottaa ketään, emmekä halua pakottaa ketään Best of 5 puolelle, sen takia, että overall palaute, mitä me saamme, on se, että 5 pelin pelaaminen olisi hyvin usealle mahdotonta ihan töiden tai muiden harrastusten tai muiden kiinnostuksen takia priorisoiminen League of Legendsiin. Tämä ei poista sitä, että te joukkueet, jotka haluatte pelata Best of 5, voitte pelata toisten joukkueiden kanssa Best of 5, sovitte siitä toisen kapteenin kanssa, ja ilmoitatte tästä meille adminille ennen peliä, ja meillä ei ole mitään ongelmaa sen kanssa, että pelaatte Best of 5. Kolmas kysymys. FHL-sarjoihin Fearless, please. Vaikka kuinka ihanaa Fearless on competitive environmentissa, ja kuinka hyvä se on ollut FPL:ään, meidän pitää silti olla hyvin harkitsevaisia, miten otamme sen harrastesarjalle mukaan. Pitää muistaa, että harrastetasolla pelaavat paljon enemmän pelaajia, jotka käyttävät vähemmän tunteja pelaamiseen. Moni heistä ei pelaa League of Legendsia muu kuin Aramin ja ehkä sarjan lisäksi, tai jos he pelaavat vain yhtä hahmoa. Tämän takia meidän pitää mennä massa edellä, emmekä sen takia halua taaskaan pakottaa ketään Fearlessiin. Mutta taas ne joukkueet ja ne, joilla on se competitive drive, niin voitte sopia toisten kapteeneiden kanssa jo ennen pelejä hyvissä herrasmiessäännöissä, että tulette pelaamaan Fearless-muodossa. Näiden kysymysten jälkeen onkin hyvä liikkua siihen, että mitä on FHL kesälle 2025 tulossa. Kuten jo aikaisemmin mainitsimme, meistä tuntuu, että tällä hetkellä rungossa on potentiaalia ja haluamme koittaa jatkaa sen kehittämistä. Tämä meinaa sitä, että 3 viikon kalibraatio tulee pysymään, mutta tulemme lisäämään, että alustavasti tulette pelaamaan 3 peliä per viikko. Tähän tulemme myös muodostamaan sen, että heti kun teillä on 5 voittoa tai 5 häviötä, teidän pelit tulevat loppumaan. Eli esimerkiksi 1-5 tuloksella tai 5-0 tuloksella teidän pelit loppuvat siihen ja olette suorittaneet jo oman osanne kalibraatiosta. Tästä pääsemmekin liikkumaan siihen, että mitä tämä kalibraatio teille tulee merkitsemään loppukautta varten. Kesällä olemme lisänneet jo valmiiksi sarjatasot heti kalibraation jälkeen. Top 12 joukkuetta tulee menemään uuteen FHL-mestarisarjaan. FHL-mestarisarjassa on suora tarkoitus päästä FCL:ään ja se on täysin kilpailullinen osuus FHL:ssä. Tämän jälkeen seuraavaksi 12 parhaasta joukkuetta tulevat sijoittumaan FHL-timanttiin. Tämän jälkeen, riippuen joukkueen määrästä ja pelaajien rank-tasosta, tulemme perustamaan Smaragdin, Platinan ja Kullan.
3 viimeisimpään mainittuun sarjatasoon tulemme jo ennen kalibraatiota määrittämään, ketkä joukkueet näihin alustavasti menisi. Tämä tulee perustumaan ihan täysin siitä, että minkä tasoisia solkupelaajia teillä on joukkueessanne. Eli otetaan esimerkiksi kulta, sinne haluamme pelkästään platinoja ja siitä alemmat tasot pelaajat menemään. Tämä ei kumminkaan poista teiltä kilpailullisilta joukkueilta, jotka koette, että olette parempia pelaajia kuin se, mitä teidän solkurankkinne on. Eli voitte osallistua kalibraatioon, pärjätä siellä ja mennä korkeammalle tasolle. Mutta samalla te joukkueet, jotka olette täysin harrastepuolella ja haluatte pelata täysin omatasoistenne kanssa, teillä on mahdollisuus skipata kalibraatio ja siirtyä suoraan runkosarjan osuuteen sinne määrätyille paikoillenne. FHL-mestari ja FHL-timantti tullaan jakamaan 2 yhtä voimakkaaseen 6 joukkueen lohkoon. Lohkot tullaan jakamaan Snake Seedin mukaan. A-lohkossa tulee pelaamaan joukkueet seedin mukaan 1, 4, 5, 8, 9 ja 12, ja B-lohkoon tulee menemään 2, 3, 6, 7, 10 ja 11. Eli teidän oma rankkinne plus kalibraatio tulee vaikuttamaan kaikista eniten siihen, minne sarjatasoon te tulette päätymään. Tällä koitamme hakea sitä, että jokainen pääsee pelaamaan omalla tasollaan, missä haluavat, mutta myös samalla on aina mahdollisuus haastaa ja päästä korkeammalle, jos pärjäätte League of Legendsissa. Playoffit tulevat pysymään 4-viikkoisena. Mestareille on luotu jo polku, miten asia tulee toimimaan. Niin kuin jo aikaisemmin mainitsimme, FCL:n bottom 4 tulevat mukaan tänne FHL:n playoffeihin eri paikoille. Kuten tästä kaaviosta huomaatte, FCL:n 7 ja 8 ja A-lohkon ensimmäinen ja B-lohkon ensimmäinen saavat suoran mahdollisuuden FCL:n paikkaan. Loput joukkueet lähtevät omilta paikoiltaan taistelemaan armottomassa single eliminationissa viimeisestä FCL-paikasta. Eli FHL playoffien kautta pääsee vuodelle 2026 3 joukkuetta FCL:ään. Tämä jättää siis 1 paikan enää auki karsintojen kautta tuleville kausille. FHL Timanttiin on alustava playoff-kaavio, mutta sitä vielä hiotaan, ja kaikille muille smaragdi, platina ja kulta tulemme päättämään playoff-kaavion sen mukaan, miten meillä on joukkueita, ja koitamme aina tukea double eliminationia, jos on ikinä mahdollisuus. Samalla ilmoitamme, että emme tule enää pitämään varjoplayoffeja tai sijoituspelejä. Valitettavasti viime kaudella tapahtui liian iso clash-efekti ja joukkueet jättäytyivät pois sijoituspeleistä heti ensimmäisen häviön jälkeen. Siinä oli taas pieni pläjäys FHL:stä ja siitä tulevaisuudesta. Toivottavasti tämä avaa jo vähän teille silmiä, mitä on luvassa. Tietenkin lisäinfoa tulee tarkemmin kohti kautta. Tämän jälkeen otamme muutamat kysymykset, mitä olette esittäneet meille. Kysymys kuuluu, mitä toimintaa loppusyksyn ajalle on tiedossa, kun FH-kuppikin on merkitty kesätekemiseksi? Tämä on hyvä kysymys, ja 100% me ei edes tiedä vielä tarkalleen. Voitte kumminkin olettaa varmasti, että hikikapteeniturnaus tulee jossain muodossa takas, #virtaako tulee, ja muuten, riippuen siitä, että ketä saamme rekryttyä, tulee tapahtumaan erinäköisiä turnauksia. Mutta valitettavasti ainakin henkilökohtaisesti voin allekirjoittaa, että meikäläisellä on jo kädet täynnä ja varmaan vähän sylikin, eli en voi ottaa yhtään lisätöitä näiden turnausten järjestämisen. Minkä takia onkin hyvä hetki taas vähän mainostaa, eli juuri olemme avanneet rekryn taas uusille tekijöille. Jos teitä kiinnostaa yhtään League of Legendsin parantaminen tai tekeminen, ottakaa reilusti yhteyttä. Olemme hyvin avoimia kaikille tulemaan tekemään asioita eri tasolla, eri hommissa ja eri ideoita. Seuraava kysymys. Milloin tulee striimatut inhouset takaisin? Aivan. Kaikkien rakastama inhouset. Valitettavasti koemme tällä hetkellä, että inhouset ottavat aivan liikaa resursseja ja työmäärää siihen nähden, mitä he antavat takaisin. Tämän takia meillä ei siis ole tekijöitä, jotka sitä pystyvät suorittamaan. Tähän, samoin kuin jo vähän edelliseen komppasin, jos teitä on pelaajia, yksilöitä tai muita, ketkä niitä haluavat pelata, voitte myös tulla tekemään niitä meidän alle ja lähdetään rakentamaan asiaan yhdessä. Koska jos se on pelaajapainotteista ja pelaaja-driven, te pystytte itse vahtimaan ja itse tekemään sitä ja itse luomaan sitä. Me voimme totta kai auttaa, tukea ja toimia teidän kanssamme, mutta valitettavasti me emme niitä pysty tällä hetkellä suorittamaan kautta tekemään. Tästä haluankin antaa ison shoutoutin Ranille, ERGn puolelle, joiden kauttahan pelattiin in-housea hyvinkin pitkään, ennen kuin sitten valitettavasti player poolilla loppui kiinnostus jossain vaiheessa. Niin toivottavasti saadaan jossain vaiheessa lisää vastaavaa League of Legendsille tänne Suomeen. Muuta toimintaa, niin kuin mainittiin, on FH Cup tulossa.
Siitä on annettu jo ensimmäinen teaseri, minkä näette tällä hetkellä, ja niin kuin huomaatte, sinne saa tulla FPL, FCL ja FHL-jengit mukaan. Muistakaa, että ulkopuolisia joukkueita ei oteta, tai niin sanottuja superjoukkueita, että kasaatte pelaajia toisten joukkueiden seasta, vaan teidän kyseinen joukkue ja se rosteri pitää olla jossain meidän Finhausen alla olevassa sarjassa. Näitä pelejä tosiaan tulee olemaan 1 peli 2 viikon sisälle, mikä on alustavasti sovittavissa, totta kai tietyllä dedicated-päivällä, jos ette pääse muuten yhteissopimukseen. Joukkueet jaetaan eri puuleihin, mistä ne aina arvotaan seuraavalle kierrokselle, eli ette tiedä aina kun seuraavan viikon vastustajan. Ja sitten isona shoutouttina FPL-finaalit on tulossa takas. Tämä hieno tapahtuma, mistä näette tämänkin taulun olevan, tulee menemään samaan vanhaan hienoon paikkaan, eli Tampereen Nokia-areenan yhteyteen Paidian tiloihin. Suunnittelut on jo isossa vauhdissa meneillä, ja totta kai tänä kautena tulee olemaan entistä parempi ja hienompi kuin viime kautena. Samalla joudun antamaan pienen heads upin, eli lippuhintoihin tulee pieni hinta, ei mitään mikä kaataa teidän talouden, mutta sen verran, että saamme vähän enemmän tukea toimintaan sekä myös minimoitua sen, että turhia lippuja ei varata. Siinä alkaa olla kaikki asiat tällä kertaa, mulla alkaa olla laput tyhjinä, eli muistutan, rekryt auki, jatketaan kesän jälkeen, eli nauttikaa kesästänne, mutta vielä sitä ennen pyydän isosti, eli muistakaa tilata, jakaa, kommentoida, tykätä tätä videoa, että saadaan mahdollisimman laajalle tämäkin jakautumaan. Sitä kautta saamme mahdollisia uusia pelaajia tai jopa uusia tukijoita asialle ja saamme tästäkin League of Legendsista parempaa taas jatkoa varten.